Eli kiehän vaikka kylän läpi ai. Täällä kaikkea on peru. Mitä täällä peru betonia ollut? Vähän on semmonen epäilyttävä tämä purkupaikka. Onko tämä maapenkka vai onko tässä polaan? Maapenkkasi. Oh, siihen ne on taateltu. Kato, niin ei tietenkään laskeutu. Semmosen kuoppaan jää tuon auton perään. Ja se painaa ne 39,9. Ei sillä asena pitää ihan vaan kutiinsa. 46 ja 458. Tuolla kärryllä on helppo kahtoa, että pitääkö se paikka. Laitetaan siihen tuota tallennukseen. Pitääkö ne tuonne panna tuota? Ei sitä ihan tuohon asti. Siinä on maapenkka. Pannaan tuohon. Saavi tasalleen tuon pino. Toisen pinon kohdalle ensin. Näkki, että se jäävi oikealle etäisyydelle. Lunta, se alkoi työntää. Tulee niin ihan oikeasti tuota. Tuommoista vitilunta tuli tuossa matkalla. Hyi. Kyllä se saa se lopettaa tuon lumiin sattehoa. Minä eilen katsoin eilisestä Facebookin muistosta. Niin mulla oli niin eilettä, eli 22. päivän huhtikuuta, niin mulla oli kesärattaat jo. Ei ollutkaan, anteeksi, se oli 2 vuotta sitten. Niin oli. Eikö oli jo siinä viime vuodeltakin joo. Olin laittanut jo kesärattaat alle ja 2 vuotta sitten oli ollut kesärattaat vaihtanut jo alle ja sinä aamuna kun piti reissuun lähteä, sitten oli Kuusamon lähdössä, niin olikin 5 senttiä lunta tullut yön aikana ja auto seisoi kämpän pihalla niin tuota lumeen alla. Ja kyllä tämä niin ihan normaalia on ja se viimevuotinen hommahan oli, niin se meni minä viikkoa ennen vappua vaihoin sillä tosiaan niin kesärenkaat. Ja minä kävin sitten vapun, oliko se aatto vai aatto, kun se oli katsastamassa autoa ja mulla oli sitten Rovaniemelle lähtö silloin vappuna. Ja ei mulla piti silloin aamulla vaihtaa vielä tuota talavirenkaat takaisin, sitä tuli niin mahdollista lunta silloin ja käytiin sitten katsastuksessa vielä. Katsastuksessa silloin auto, henkilöauto. Oi. Ei mennyt leuka kiinni. Takatalaa, ja niitä nekki tulee kun kahtoon tuolla metästä lähtiessä. Instagramin storeja ja sitten Facebookissa oli
liikenneinfosta, liikenneinfosivulla kuvia, niin ihan tuo näkyy olevan missä Lapinlahdella siellä Matiskin asema huudeilla, niin se ei ole letkassa autot, kun oli peilin jäällä tie, että se on tämä vuoden ajan ihan. Piti miettää tänne etulaitaan purkkaan, että tänä päivänä yritetään aina varmaan 7 kuormaa tulee tuota meidän juontolanssista näitä puita. Jos sattuu, että ne ei hakkaa lisää täällä tilalla. Saatte ne mahdollisimman etureunaan näitä kapuloit. Kaahan miten pölisee nämä puut. Tässä kiirettä onko. Sillä on auto. Auto justiinsa meni vehtään ja tästä on. Mitä tästä on? 60 kilometriä sinne matka. Oho. Tuota ei lasket. Niin tota. Hirmu paniikkia on. Nostellaan tän. Tämä puun lastaaminen ja purkaminen on mitta kilpailu. Annetaan aika hättäille. Tärkeintä on se, että miten ne on kyyvissä. Tai kuinka paljon niitä on kyyvissä. Oho. Pitää sanoa niin jo tuossa. Turha pro armeijan leivissä, kun se sitä kirjoitushommaa teki. Ettekö te osaa yhtä nopeammin kirjoittaa? Sitä osaan kyllä, mutta virheellyntien määrä kasvaa huon. No, onko syykää sitten siinä? On kauhean oksaviidakka. Kuivia, no ne ei. Eivät tuota lähde irti vaikka miten rettuttaa ja rynkyttää. Siitä on joku viikko aikaa, kun ne ilmasin. Tämä mahtaa, että pian kuukausi olla jo aikaa. Minä silloin purin. Oliko se tuo mikä näkyy tuolla suoraan eessä. Siihen pinon nokkaan, kun siihen vaan saa on. Niin saattanut tietenkin vaihtuakin puun. Vaihtuakin puut. Suunnitelmissa tuo ruvinen valopalattus.
ruudussa. Eikö millä napilla se piti? Ei sitä muistako aikkoihin. No. Miten se vaihe? Tuosta. Delay. Annamme tuon nollin. Katsotaan, kun sitä tulee semmonen. Tuleeko se liian repäisevää tuosta nostosta? Oho, siellä on. Oks, pannaanpa sen tukkaan. Missä se asemalaunappi? Hyvin kauheeta tuota lunta, kun pyryttää tuota lunta. Mutta oikein ärsyttävää hienoa pölyä. Sillä joku roikku. Oi. Mulla oli joku haarikas vai mikä se on. Melko hyvin, ihmeen hyvin pyssyy kyllä. On niin nihkeä tuo koivun pinta. Tänään kun ne pöllättää 5 senttiä lunta, niin ja huomenna alkaa vettä satamaan ja torstaina on jo 6 astetta lämmintä, kun se oli. Miten minä sitä 12 ennustetta? Voi sanoa, että kelit loppuu.
No, onhan tuo ollut melkoista lepakkaa koko talvi. En tuo haittaa, vaikka pääsis vähän hallihommille, vaikka ei sekään oo mukavaa. Talven ajaa ja sitten viikon hallilla tekee tota fiksailuhommia näihin vehkeisiin, niin sitä on niin roppa niin kippää kuin sillä betonilla kävelee. Vaikka on tuota ihan siihen, mun hallilla on sievi. Onko ne sieviläistöön jalaksi? Ne jommat kummat, ne on ihan työkengät, matalan nelikkaset. Se on vaan, että kun se on 11 kuukautta, 10,5 kuukautta, niin vuodesta istutaan vain täällä. Sitten viikon pari kävelee hallilla, niin sitä on kuin legalla pieksetty. Kello on mitä? 2.45. Näin valossa. Täytyy tätä ikkunan läpi näe, kun se on musta tuo ikkuna. Piti laittaa tähän videoon tosiaan vähän semmonen klikki, niin sanottu klikkiotsikko. Tarkoin harkittu otsikko. Nytkö pääsee eroon tuosta? Alennutaan sanomalehti, iltapäivälehtien otsikointi. Vaikka sä sanot, että tupettamisessa ja rakkaudessa on kaikki keinot sallittu. Mikä se oli se toinen oto? Miten se meni? Menikö se mitenkään? Hyvinkö on pelissä auton rungon päälle tuossa? Lunta. Oliko se 4,6? 4,6,5. Tietää laittaa tuohon kuorman lähetykseen.
Eihän sinne oo. Niitä niin salamyhkäisesti aina tipahtanut. Kaiken muun tikkuja ja keppejä täällä. Joskus on tehnyt sen, että kun purkanu, niin se on jäänyt joku keppi näin pystyyn tuonne ja ottaa vaikka akseliputkia vasten tuonne. Siitä kun lähdet peruuttamaan sitten, niin tietäähän se EPS-boksit on tuolla. On muuten työläs homma sen jälkeen. Työläs Savota tulee jo. Osaankohan minä noin kauas peruuttaa tuolla. Tämä tämmöisenä jatkuu nämä energy-hommat, niin tuota. Eikö niin, mulla on talviajassa vielä tuo kello tuolla. Sitä me mietimme, että ei se 2-4, 3-4-7. Niin haittaa tämä, vaikka tämä on semmonen lenkki. Tuolla meidän kylällä on, niin siellä pystyt ympäri ajamaan sen. Sen. Haketusterminaali. Näitä on pari semmoista paikkaa. Joutuu tuota pakittelemaan pohjaa. Sitä vartenhan se on pakkiaatus. Sillä ajetaan taaksepäin. Kuinka oli hyvä tuo vesikuoppa tuossa, kun minä... No, minne se lähti työntä? Oliko siinä vettä ollenkaan, saakeli, että se oli vaan... Mikä siinä oli tuossa? Ei, kun siinä oli tuommoinen pirun kantti, niin se siitä vetäisi tuon. Puolen ton kärryn. Minne se meni? Mä jää kalla tuossa niin. Joko se nyt pysyy? Aitapa vähän hittaa. Nyt se pysyy. Meinasin persettä liiottaa tuonne. Lähti eri jälkeä menee. Koita pääs. Miten tätä pääsee ympäri? Tehdään aiottusta. Monetkohan rukkipiikit siellä on tullut. Oh. Täällä on tietenkin joku henkilöauto edessä, kun kiertää tällä. Konttuuri. Kohan konttori, kun tuo lämpölaitoks. Oliko tuossa nurkalla ja muuta kuin tuo lamppu? Mä ajattelin, että mä tässä talvella aion. Syystalvella, milloin minä tänne tuon. Pitäisi sopii. No joo, minä palaan tekemään tuon Kouruman lähetyksen. Jaha. Täällähän on. Täytyy lootaan kannettu materiaali. Kelihän on. Tämmönen. Alkaa tuota
Nyt se kääntyy tämä keli. Se on niinku ihan varma asia. Kulutellaan matusta. Enimmät lumeet jo poh. Eivät tuota. Kerran lis. Siis tarttuuhan niihin tietenkin, mutta tuota. Tuo vähemmäksi tätä. Nämä rooskeläpät onhan huonomaan niitä, missä on se rooskesuoja. Tuosta kun minä tuun. Siihen on tilattu paraattorilta tuota. Tai en minä tilasiko sen vielä, vaan se sanoo nyt viikolla johtajan tuota. Tilaa siihen kumiläpät. Muutamista on ottanut noita pois noita niitä rooskesuojia noista, mutta tuota se on hankala, kun se on. Tämä on kivikova tämä läppä. Tämä on niinku muovi. Niin kuin tässäkin näkee, niin se on syönyt tuota kiskoa. Kuluttaa tuon kiskon. Tässä on vanha kisko, mutta tässä on kumiläppä. Niin tämä on heti erilaisempi. Tuosta tippu nyt tuota. Joko minä leen pirveen? Höpöt tässä. Tuosta meni jo kisko nyt niin huonoksi. Nyt viikolla kun se tippu tuo. Läppä siinä enää pysy. Tietenkin jos löysä. Missä onkohan se? Ei se tai piru tallessa. Eikö sehän lensi pois? Joo. Niin se vennyy tämä kiska, tämä on aivan tänne ja menee sormet tänne välille sisälle. Tämä menee niin ohueksi tämä. Tämä on aivan niinku tuo mattopuukon terää tämä laita tässä. Tuo jäykkä läppä on. Kuluttanuttu. Joo, minnehän sitä lähtisi. Minä sitä lähtis? Oli niin auraamattomat tiet tuossa kottoa, kun tulin. Ei kehtäisi tuonne kovin ylös lähteä ajamaan. Siitä meni jo muutamia puuaatoja ohi tuossa. Mulla kotoa. Ne ei mennytkö 70, kun eivät ilmeisesti eivät vain jaksaneet kulkea. Oli niin sohjaa tiellä. Oliko mulla mitään muutamia? Eikä mulla on. Eipä mulla ollut. Runko on puhdistettu tehtaalle. Vielä ne haisee nämä kumihanskat, kun motonetistä otin tuota testiksi, kun oli siinä käytävän laijassa. Niin. Näyttä mittapä ottaa pirulessaan testiksi yhdet tuota. Kumihanskat. Jotkuhan on semmosia kumihanskia, että kun hikkoilee käjet, että enää kätteen saa niitä takaisin. Niin. Näyttä otetaan tuommoiset vähän pitempimalliset hanskat. Vähän tuommoiset niinku keinosiementäjämalliset hanskat. Niin. Nuo on kyllä aika hyvää tuntuiset kättä. Edellinen poisto on 23. päivä kello 12.59 ja nyt on 24. päivä niin 04.15. Eli nyt siirryttiin niin ihan oikeaan työnlähtöaikaan. Tämä on jännä. Tämän takia laitetaan manuaalilla, koska kun vahingossa huomasin, tai siis vahingossa painon tämän, että
syötän manuaalisti nämä tievot. Niin täällähän oli maa alkaa fin. Koska kun Suomi on tuossa, näkyy tuossa. Ja siellä on monella muullakin tuolla, ketkä tällä jokivarressa pitää autoja parkissa, niin niillä on sama ongelma tuon kanssa, että se tulee tuo Suomi aloitusmaaksi. Siitä pannaan S. Eilettä vaihdettiin tuolla Korpilompolossa 65 kilometrin päässä, niin siellä kun painat kortin ulos, niin lopetusmaa on suoraan Ruotsi. No tässä se tulee tässä rajalla niin tuo hommeliin, niin että se tuota. Se vaihtaa suomeksi tuo. Otetaan voi siitä noita hömpötyksiä pois. Säiliöauton jarrutushomma pois. Tuo on tehnyt niin monta yllätysjarrutusta tuo Active Brake-systeemi. Kahvitauon ilmoittaja pois. Joko me ollaan valmiit. No niin, nyt on piha-alueet ajettu läpi, ettei enää kehtaa niitä kuvailla tossa. Tässä on myös pikkuinen hakkuutyömaa. Siitä tulevaisuudessa lisää. Tai kerran lisää. Joo, siinä illalla taas Jaasikö jää vielä kaistavahti päälle. Illalla taas kun kahtelin niitä kommentteja, mitä tuli tuohon, niin alkaa olla niin negatiivissävytteistä, että en tiedä mitä tässä enää tekee, että jos omana ihtenänsä on näissä videossa, niin aion ottaa kommentoinnin pois, tai sitten kuvaa vain kuorman teot ilman puheita ja siinä kerran vähän niin kuin aikaisemmin mitä olen tekemässä ja muuta vastaavaa. Ei tule niitä mielensä pahoituksia ihmisille. Nyt kommentointi meni semmoiseksi, että minä otin tarkistukset käyttöön. Eli yhtä kommenttia ei mene läpi ennen kuin minä olen tarkistanut. Jos kirjoileminen ei kiinnosta, niin niille on ihan omat sisällöntuottajat semmoisille kanaville. Tai semmoisia kanavia on, että niissä ei kirjoilla. Ja minä olen, niitä tulee voimasanoja, ne tulee niin spontaanisti, että ei niitä voi tule edes ajateltua, että tulee kirjoiltu. En minä ala itseäni muuttamaan. Enenkä takia, että jos se pahoittaa mielensä. Mikä on bensatilaan? Ei tarvitse. Tämä on näkkiä muuttunut näin kippiautomisten parkkipaikaksi tämä polttoaineasema. Oikein tiedä mitä nämä ajaa. Ajaako nämä tuonne linjatyömaalle vai minne nämä ajaa?
Ja se on tämä viha tänne. Nämä tekee sitä sähkölinjaa, onko nämä liettualaisia vai mitä tämä porukka on? Minkä maalaiset kilivet siinä on tässä? Latvialaisia, LV. Siitä pitää vinssi taivutella perään. Näkeekö sinne estä? Katsotaan, olisiko se siinä. Laitetaan mä ja mitä mulla pitää tehdä? Virrat päälle ja... Eikö tuosta? Pumppuloinen laittaa kans päälle. Ehdä sillä päin. Ei se oo sillä päin. No, pannaan letkut kuitenkin paakalle, kun se on vähän kauan. Hyvällä holli. No. Eikö se ole? On se. Eikö ei siinä? Ja läski ei vaan jaksanut painaa sitä. Oho. Sähöpistokkeessa oli. Matsku. Niin, mikä mulla oli? Tuohan se näkyy heiluvan, tuu. Eli on rattaita potkiessa tarkoitus laittaa tuohon, minä, että mikä siihen mulla ei. Mennään pikkusen taaksepäin. Eikä nyt on siitä jotenissa perässä. Jotenkin saa siitä sen perään, joo. Nollille tuo kaakosäijä. Nyt pääsi. Ja pitää ihan hanaa. Sehän sattui aika lailla just. Sehän joku tuot. Kysyin noista letkuhommista silloin. Joku, mikähän video se oli. Annaanpa tuo ensin hollille tuu. Niin tuosta, että palluuletkut on, että onko palluuletku vielä autoissa, kyllähän se palluuletkuhan on hydrauliikan tärkein tuota, mitä mulla pitää tehdä, hydrauliikan tärkein tuota letku, sehän jos sieltä ei järjestelmästä pääse öljy, niin sehän poksauttaa sitten. Niitähän on, minä en tiedä, onko tämä niin sen verran vanha nosturi, että ei varmaan ole sitä sulakejuttua täällä. Eli jos sen öljyhän kun ei pääse lohkosta pois, niin sehän pitää jostain tulla. Niin se yleensä ainakin parkkerin lohkossa on niin räjähdellyt näistä kuppeista.
poksahtaa, tullut läpi. Ja... mutta niitä on niitä semmosia hommia, että niitä on... minä en kyllä tiedä, onko tässä tämä ikäisessä, mutta niitä on semmosia... semmosia nippoja, vähän pitempiä semmosia nippoja. Ne, tota, ne ampuu sen letkuun irti sitten, jos siihen nousee tuonne... järjestelmän liian kova paine, niin se ampuu sen nipan irti, että se ei räjäytä lohkoja. Se on noin puoli pystyt. Se on niinku semmonen turvallisuushomma ja onhan se nyt halvempi semmonen yksi nippa alkaa tuota laittamaan kun alkaa lohkotiivistä. Joo. Kato, mikä oli lumi. Lumi on tarttunut siihen kiinni. Siihen tarttuu, jos tuota ei lyö nyt tuosta pois, niin siihen tarttuu lisää ja sitten on takavalo rikki. Onko nämä menneet virun visuuksin? Toisella puolella ei, on se, se oli puhastu. Tukijalaka tuolla toisella puolella. Sähköjohto vielä sitten allessa. Tulisi katsoa melkein, että riittääkö se tuo. Tai testata joskus tuota. Riittääkö se tuonne oikealle puolelle jättää tuo sähköjohto, kun sitä ei vaihdettu silloin. Kun sitä kaniasta otettiin pois tämä nosturi. Tuota. Ei vaihdettu tuota sähköjohtoa, kun se oli tuota, se oli jonkun verran lyhyempi kuin mitä tässä normaalisti näissä on. Mutta kun nämä letkut on, muistaakseni tuli väärän mittaiset tähän nosturiin, kun ne tilattiin. Niin nämä letkut on liian pitkät. Niin nämä letkut saapi olla pian puoli metriä lyhyemmät. Niin sitten se saattaa olla, että se riittääkin tuo sähköjohto. Pitäis kokeilla. Kyllähän se aika pitkälle riittää, kun sehän menee kuitenkin tuosta heti auton perään takkaan. Semmonen. Minnehän tuota piru lähtis? Tää lähtee kahtomaan tuonne. Korpilompolo. Ei hotsit tässä lähtee tuonne. Saa 50 kilometrin päähän tuota. Tääkin tulee sinne enempiin matkaan, kun sitä ajaa. 170 ainakin. Ihan vain sen takia, kun tää polttamaan dieseliä tyhjää. Se on niin sosseilla. Helmoisa taitaa olla, kun nämä menetuu 70 kilometrin päähän ja eilen siitä. Joo, oo. Petäjäpölökkyjä vähän. Ei se malta lopettaa tuota sataa.
nollakeli, ei kun lunta tulle. Alkaa mennä nuo polanteet tuossa, mitkä on lumipolanteet, että tallattu nuo tuossa hittu valtatien. Alkaa vähän niinku mustaksi mennä se. Tuo polan, että kyllä se niinku vastaa tuo asfaltti. Asfaltti ilmeisesti tuo nollakeli, että se alkaa siitä läpi menee. Joo, siinähän eilettään tuli tosiaan katsojakommenttia WhatsAppin kautta Karjalan suunnalta tuolta. Sanotaan nyt JH lähetti. Käski nimeltä mainita henkilöitä, vaan minä, että en minä ala nimeltä mainittamaan, mutta sanotaan alakukirjaimet, että AH oli. AH oli tämä henkilö, joka halusi tietää, että miksi minä tuota kauraa pyöritän, kun siirrän pankkoja. No sen takia, kun ne ei liiku muuten, jos ei pyöritä sitä. Anna signaalipainetta. Näpä näytän kohta. Vähän pikkutukkiloisia kerätä. Tuleeko näistä, Piru? Täytten näistä. No, tulee mitä tulee. Oikaa, oli kova lumipenkka tuossa. Oi. On siinä nyt jo jonkun verran. Ei se kyllä paljon edes tarvittu on takaa nippu ennen. Millä niistä tulee? Eikö äkkiä mennä pehmeäksi tämä polaate? Tämmönen lämmin kostea tuulehenki kääpi. Se kostuttaa niin tuu. Tuokin ristä, se on ihan vitivalkoinen aamulla, kun minä tulin tukkia hakemaan, niin siihen nyt on vähän toinenkin auto kävi täällä, niin vähän hiekkaa ripoteltiin tukkiin. Se on aivan sosseilla tuo risteily. Ei tarvii tyhjää leikkiä, että se luo luiruotus. Peruutus käännössä. On nämä merkkipuu siitä tuota. Onko tuota takalaita vähän alempana, mennään sinne. No. No mene nyt siihen. Noin. Vähän se jääpi keikkumaan siihen, mutta tuossa. Se riittää, kohan se on merimerkki. Ja ne tämä lähemmäs tolppaa sitä. Voi kahden, mä olin painaa kuin synti. Täyvet painot. Täyvet painottuneet taaksekin.
Niin, että tuonne sahalle ja siitä sahan kuppailta ottaa paluukuorma. Sitten niin sanotusti se rantakuorma. Oi, justiinsa oli välipuun päällä. Joo, niin nyt minä selitän sen. Pango siirto hommeliin. Kohan minä saan tämän siihen malli, että saapi ketingit nostaa yli. No, eikö se halunnut tarttua? Herroi menee vaan. Vielä huonommin tarttuu tuohon kouraan, kun se näkee tuon koukun. Se on parempi, kun se on piilossa ollut. Ja kun näkee, niin sä alat sitten sihtaamaan. Niin, kato, siinä ei riitä tuota paine tuolla pankosiirtolohkolla, koska se on tuolla autossa. Eli sehän on, pankosiirtolohko on tuolla, mistä käännetään tätä nosturin pöytääkin, niin se viereinen vittu. Ja se ei ei tuu tarpeeksi painetta. Painetta, koska se ei tee se lohko, niin ei tee signaalipainetta tuonne pumpulle. Se pelaa niinkö nyt sillä standby-paineilla, eli se ei montaa baaria oo se, mitä se tuo pumppu tuottaa näin niinkö tyhjäkäännille. Mulla on nyt nappi pohjassa, niin se ei vaan mittaa muuta kuin se suhis. Elikkä se siellä ei riitä öljy, kun se kohis. Sitten kun minä lähdenkään pyörittämään kouraa, niin se lähtee. Ja sitten kun lopetan, niin se juuri jaksaa tuossa liikkoa nyt, kun se meni vähän taaksepäin. Se varmaan johtuu siitä, kun se on täällä niin pitkällä, niin se on niin pitkällä varrella tuo sylinteri, että se ei jaksa lähteä työntämään, vaan nyt kun siellä on vartta lyhyempänä, niin se jaksaa paremmin mennä. Virtuaali jää mulla tuo välipuu tuolta nyt ottamaan. Tuon takia se on sitten tuohon etulaitaan laittaa, niin se näkyy. Sitä ei huomaa tuota välipuuta ennen kuin olet siirtänyt nippua vähän taaksepäin. Pitääkö se nipsasta poikki siihen? Tietenkin metän sitkaan koivuun liittyy, minkä minä siihen laitan, että se ei varmaan mene poikki. Se siinä on syynä, miksi minä pyörin. Se pelaa nyt standby-paineilla. Nyt on ihan täysillä. Sinä pystyt säätämään tavallaan nopeutta tällä, kun mitä vähempi vipua vähennät, niin esimerkiksi jollain huonolla koivulla, niin pystyt vähän niin kuin kuulostelemaan, että alkaako siellä joku koivun latva menemään rungon väliin, niin pystyy vähän himmailemaan. Se on niinkö, miten se nyt sanoo, että siinä on vähän niinkö hyvät ja huonot puolet, että ilman nosturia et pysty pankkoja liikuttamaan, mutta sitten taas se hyvä puoli, että pystyt justiinsa tulleen niinkö vähän kuulostelemaan, että jos sillä sattuu joku rutiina kuulostaa tulla, niin pystyy vähän niinkö himmailemaan vauhtia. Se on niin kuin siinä syynä tuossa kouran pyöritykset. Tämän tosiaan oli Nurmeksesta
lähettänyt eräs nimeltä mainitsematon, mutta samanniminen henkilö, joka toimii radiojuontajana Radionovalla, niin oli lähettänyt kysymyksen tuota kaverille, että miksi se pyörittää. Terveisiä vaan radiojuontajalle ja tanssiopettajalle. Sanotaan nää salanimillä, niin ei kukaan tunnista ja eikä tule kenenkään nimiä sanottu. Vaikka pyydettiin, että tämä nimeltä mainitsematon radiojuontajan nimi mainita, osoittaa hänelle vastauksena, mutta en ala sanomaan ulkopuolisten ihmisten nimiä, joita en sillä lailla tunne. Vaikka tuun jo tunnenkin, niin en ala sanomaan tuota. Jokainen, joka tuntee minut ja tietää, että minä tunnen niitä, niin tietää varmasti, kenestä on kyse. Terveisiä vaan esiin. Karjalan suunnalle. Pojat aina kyseleekö ne kuormia tuopi tänne, että mikä se on, meidinki ja keli ja muuta. Eduko on kaukana tämä pinkki. No, tämä on kyllä ihan sillä niin oikeasti oikein tehty tämä pino, että tämä on niin sopivan kaukana tiestä, että siitä ei heti tuu valituksia tieviranomaisilta, että on liian lähelle tehty. Mistä minä olen? Kauhean mikä rytöikö saa. Alkaako se vähän niinku polttaantumaan jo tuo keli? On pitkiä tukkeja, voi herranen Oho. Vängälläkin nousee tukijalat ilman, tai tukijalaka, kun vettää tuolta lähemmä. Mutta siihen sitä pitäisi pyrkiä, että ne koivet pysyis maassa, niin sillähän se on tasaista toimintaa lastaaminen. Panninko minä muuten, en minä pannu mahtaa numeropuuta tuonne yläossaan tuonne takaa, niin no, menneepä se läpi. Ilimankin. Kyllä on sen oloinen tuo ilman ala, että kyllä nyt kyllä se nyt pirumatta taittu tuossa talven selkään. On tämä kyllä ollut vähän erikoinen. Toisaalta erikoinen kevät. Mutta loppuun se on milloin me mietittiin tuossa niin. Loppuun on aika niin helppo talvi. Ensinnäkin niin pääteillä ja tuolla, niin nyt ei ollut niin niitä pääkallokelejä.
tainnut käydä silloin syystalvella yksi päiväkö se oli, että piettiin hallipäivä, niin se taisi olla. Se oli ihan ensimmäisiä päiviä silloin, kun lumeet satoi, niin se tuli niin kauhea vesisaje silloin. Onko siitä nuo numero puuttunut toiselle puolelle, niin ei tuota. Tarvi niitä kierrellä siinä koko aikaa. Ja sittenhän kun se taisi tehdä muuten vielä ihan niin oikean talven alun, niin että se tuota, ei torpostanut sen lumen kanssa sillä. Nähän tuli ne pakkaset silloin. Oli yleensä taasi tämä syystalavi ollut. Kerkesin vähän nuo tiet kovota ennen kuin maat kovota, ennen kuin se satoi sen lumeen. Se taisi olla edellinenkin talavi samalla, niin sitä edellinen syksy se taisi olla. Sitähän tuli 30 senttiä sitä lunta, niin tää on vielä tammikuussa hittoilla, kun mettä teillä teki kuormaa, niin jos oikein ojalla, että saat vähän kosteikkopaikka vielä, niin tukijalat painu tuota tien laitta. Pannaan vielä siihen joku jytikkä tuu. Pannaan tuon, niin se saapi piisata. Noin. Siihen tuli kiva pahku. Ei sitä tuu autos. Siihenhän jäi vähäsen. Ei pitäisi haittaa mitään, ne hakkaa tuossa valtatien toisella puolella. Uikaa! Vähän purasin tuossa. Raasin tuossa, niin meinaa vähän röytäyttä. Eikö toisella puolella se oli lukossa? Joo, ei enää tartus sohja, kyllä se sen verran on lämmin ilma-ala jo. Pari ekaa kuormalla meni, niin ne oli aivan ryytteessä kaikkin. Ei tämä niin liukkaaksi mene loppuunsa tämä. Onhan se tietenkin tälleen, kun tässä nyt hankkaat niin liukas, mutta tämä on tämmönen, että kun painoa laitat enempi, niin heti imaseetuu pintaan kiinni. Totta siinä tuli tarve, on kat siinä, on siinä, siinä on kaksi valta, on siinä se 30 senttiä. Saa mitattua.
Tähän on vielä yhden pykälän ylemmäs. Oi, oi. Mun puheelin on laulanut. Ken on ottanut yhteyttä? Minä vaan selvittelin.